Uusi kevät! Ei teillä sitten enempää ollut tavaraa mukana. No noilla Pärjäättekö te nyt ihan? Morjesta! Hakalan Miika, toinen Muuten kesä-elokuvan ohjaajista. Pietilän Tomi on toi toinen, joka tuolla innoissaan kattelee kevään tuloa. Jep, eli ulkona rupeaa näyttää pikkuhiljaa siltä, että me päästään jatkaa meidän viime kesän kuvauksia, jotka jäi ihan ton verran kesken. Sitä ennen meillä on kuitenkin tässä keväällä tulossa muutama kiva juttu teille. Meillä on tulossa Skaldin musavideo Glimpselle, meidän hienolle tunnarille. Meillä on tulossa uusi posteri ja meillä on tulossa vielä viimeinen pitkä traileri ennen sitä lopullista leffaa. Eli kannattaa nakuttaa sitä F5 siellä meidän sivulla. Tästä eteenpäin tosiaan me aletaan tekemään jotakin, mitä olisi pitänyt alkaa tekemään ajat sitten, eli videoblogia. Kerran viikossa me aina heitetään linjoille uusi klippi, missä me kerrotaan meidän tuoreimpia tuntemuksia ja syvimpiä salaisuuksia liittyen uuteen kesään, että mitään muuta ei kannata odottaa. Lottonumero tätä elämän tarkoitusta me ei tulla teille kertomaan, koska mekään ei tiedetä. Eli tästä eteenpäin joka perjantai jotain pientä kivaa meiltä teille liittyen uuteen kesään. Kannattaa pysyä kanavalla. Tähän loppuun tehdään pieni aikahyppy, palataan kuvauksiin viime kesänä ja käydään kurkkaan, kuinka vaikeaa voi teltan pystyttäminen toisinaan olla. Sori tytöt, ei tässä mene kauaa enää. Tää on ihan näillä näppäimillä. Mulla on tämmösiä toisiinsa sopimattomia palasia.